Yleisradio TV1 Milano. Saksan kieli on jo luonnostaan melko vankassa asemassa Italian suurimmassa ja vauraimmassa teollisuuskaupungissa, jolle usein myös tarjotaan muodin pääkaupungin asemaa. Aikanaan Itävaltaankin kuuluneen 2 miljoonan asukkaan Milanon kaduilla ja kuilla kuullaan Saksaa nyt maailmanmestaruuskilpailujen alkupäivinä tavallistakin enemmän. Syynä on tämä Franz Beckenbauerin johtama joukkue. MM-historiassa Saksan liittotasavalta on selviytynyt useammin kuin mikään muu maa loppuotteluun saakka peräti 5 kertaa. Mestaruus aina jalkapalloilun suuriin kuuluneille saksalaisille on tullut kahdesti 54 ja 74, kun kuvassa Jugoslavian vaihtopenkki. Muun muassa Hollannin ja tietysti myös Suomen karsinnoissa taakseen jättänyt liittotasavalta peluttaa joukkuetta, jossa moni nimi on vaihtunut, mutta ei niinkään mikään itse pelissä. Sitten loppuottelu Meksikossa 86. Beckenbauerin joukoissa ei ollut tuolloin Maradonaa, eikä ole nytkään. Ehkä juuri ehdottoman ykköstähden puuttuminen nimekkäästä ja tasaisesta sekä taktiselta osaamiseltaan erinomaisesta ryhmästä aiheuttaa sen, että saksalaisten yleisimmin ennustetaan pääsevän pitkälle, mutta harva veikkaa heitä loppuotteluun. Ehkäpä jo tämä ottelu antaa viitteitä siitä, onko Matteusilla, Bremellä, Föllerillä, Bertodilla ja kumppaneilla eväitä suurimpaan saavutukseen. Mutta jos vastustaja Jugoslavia nyt syttyy pelaamaan parhaalla mahdollisella tavalla, näemme räiskyvää ja mielikuvituksellista teknistä jalkapalloilua vastapainona Saksan liittotasavallan systemaattiselle pelitavalle. Uskotko, Jukka, että näin käy? Jugoslavia on juuri teknisesti erittäin taitava ja hyvä joukkue, ja uskon, että heillä on myös tämä joukkueen tärkeä yhtenäisyys aivan paikallaan näin kisojen ensimmäisessä ottelussa. Ja Saksa on, kuten tiedämme, erinomaisen kova, vahva sekä joukkueena että yksilöinä. Joka pelaajalla on maailman huippuluokan vastapelaaja vastassaan, ja katsotaan, kuinka näistä tilanteista selvitään.